En löytänyt tosiaan sitä ilmavuotoa ainakaan vielä. Ja tervetuloa tähän toiseen osaan bussimatkasta Ouluun ja takaisin. Edellisessä jaksossa päästiin Jyväskylään asti ja asennettiin ilmalämpöpumppu. Ja sitten nyt lähdettiin aika sateisessa säässä sitten Vaajakoskelta ajamaan kohti pohjoista. Sade tuli ja meni. Taakse jäi Äänekoski ja Viitasaari ja Vihtipudas oli sitten ensimmäinen pysähdyspaikka. Sitten olisi ensimmäiset 100 kilometriä takana. Tommonen ilmoitus tuli tonne näyttöön. Jossain tuossa 70 kilometrin kohdalla. Ei mitään havaintoa vielä mistä se tulee, mutta lähdetään selvittelemään asiaa. Kierretään autoja ja kuunnellaan, että kuuluuko sieltä jostain ilmanvuotoa. Täältä meinasi aloittaa. Täällä on käyty kumminkin puuhailemassa, mutta aivan hiljasta. Ei mitään. Sitten seuraava kohta, jossa on tehty jotain, on täällä takana. Täällä melkein vähän niinku kuuluisi jotain, mutta sen verran meteliä ympärillä, että en pysty varmaksi sanomaan. Joka tapauksessa paineet pysy riittävinä koko matkan. Ei ollut silleen mitään hätää, niin silloin mä teen sillä tavalla, että mä jatkan vaan matkaa, ajan johonkin missä on vähän rauhallisempaa ja kuulostelee sitten uudestaan. En ole toistaiseksi kovin huolissaan tuosta, että eiköhän se selviä. Mut se syy, miksi mä itse asiassa pysähdyin tähän, niin tää on yksi mun vakiopaikka ja Nelostiellä pysähtyä syömään ja ajattelin tälläkin kertaa, että käyn takkatuvan tuossa seisovassa pöydässä mutkan. Sitten jatketaan matkaa. No niin, nyt on lounasta syöty ja matka jatkuu. En löytänyt tosiaan sitä ilmavuotoa ainakaan vielä, mutta tutkimuksia voi jatkaa myöhemminkin, kun ei tule mitään kriittistä vikkaa kuitenkaan näy. Käännetään kameraa vähän menosuuntaan. Menipä vähän liikaa. Mennään tosta. Lähdetään liikkeelle. No niin, kuski on tankattu ja päästiin jatkamaan matkaa. Toi on tuo takkatupa ollut vuosien varrella aika hyvä paikka käydä syömässä. Ja jos alkaa kuulostaa yhtään siltä, että tää on nyt pelkkää kaupallista yhteistyötä tää mun kanava, niin ei ole kyse siitä. En saa minkäänlaista hyvitystä yhdeltäkään näistä firmoista, joita nyt tässä mainitten, vaan ihan maksamana asiakkaana käyn kaikissa. Olen vaan esimerkiksi ton takkatuvan seisovan pöydän todennut sen verran hyväksi, että sen viittii mainita ja seistä sen suosituksensa takana. Tästä on vielä se 200 kilometriä Ouluun. Ja itse asiassa siitä, mihin Oulun kyltit kertoo, että
on 200 kilometriä, niin siitä on vielä melkein 20 sinne mihin mä oon menossa, mutta se nyt menee siinä samalla. Ei tee suurta eroa. Sadekin loppu. Täällä on aika aurinkoinen keli nyt, että mikäs tässä matkaa tehdessä. En tiedä kuinka hyvin se välittyy sinne kameralle asti, mutta on aikamoinen tuo tuulipinta-ala tässä autossa. Äkkiä laskee, jos on 3,5 kertaa 13 metriä, niin siitä tulee enemmän kuin 44. Ja semmoista pinta-alaa ei ole kaikissa purjeveneissäkään läheskään. Niin sitten kun sattuu tämmöisen iso aukean laajalle, niin joutuu ihan tosissaan kääntämään sitä tuulta vastaan, että pysyy kaistalla. Myöskin heti kun alkaa tuulla ympärillä johonkin suuntaan, niin tuolta vänkärin puoleisesta nurkasta, varmaan tuosta peiliympäristöstä, niin siitä alkaa kuulua aikamoinen suhina. Ei se nyt varsinaisesti ongelma ole, mutta en ihmettelisi, jos se olisi osasyy sille, miksi tänne kuskin puolelle on vaihdettu tämmönen pienempi vartinen peili. Ei tota mielikseen kuuntele. Niin, se ilmankulutus. Se takaoven hätäavauskytkin oli tosiaan osittain auki. Sen kun huomasin vähän myöhemmin matkan varrella ja käänsin takas kiinni, niin sen jälkeen sai ajella taas ihan ongelmitta. Loppumatkasta ei sitten ollut mitään kauhean ihmeellistä. Vähän tuli vettä vielä Tyrnävän korkeuksilla. Perille päästiin ja autolle löytyi myöskin parkkipaikka sitten siitä ihan majoituksen lähistöltä. Oulussa tuli ajeltua vähän mielenkiintoisemmistakin paikoista. Testailin auton tärinän kestävyyttä muun muassa Uudenkadun Mukulakivi-kaduilla ja sitten tuolla Muhoksen peräteillä, niin siellä pystyi sitten vähän kokeilemaan, että pysyykö tavarat paikallaan tiukemmissa kurveissa. Muhokselta löytyi sitten myös Montan voimalaitos, jossa tuli tehtyä lentokuvauksia. Näistä oletettavasti ainakin joku osa päätyy sitten seuraaviin intropätkiin. Muita varsin kuvauksellisia kohteita Oulun alueella on ainakin Koetelinkosket Kiimingissä. Siellä tuli vietettyä yksi ilta myöskin lentelemässä. Näiden lisäksi tuli tutustuttua Kiimingin jäälin vesienhoitoyhdistyksen aikaansaannoksiin. Siellä on hulppeita luontopolkuja ja miellyttäviä laavuja ja kaikkea. Kannattaa käydä kiertämässä. Seuraavassa jaksossa sitten ihmetellään vielä hetki Oulua, tai Oulu ihmettelee meitä. Ja sitten lähdetään paluumatkalle. Siellä päädytään muun muassa ajamaan sellaisen savun läpi, että etteensä ei mitään näe. Mut se on sitten ensi kerralla. Kiitoksia jälleen kattomisesta ja oikein hyvää kesän jatkoa.